käydään edellisen työpajan tuotoksia tiiviisti läpi, ja mä varoitan nyt jo etukäteen, että tässä on varmasti tosi paljon enemmän tekstiä kuin mitä mä ehdin, ja mitä mun ei ehkä tarkoituskaan nyt teille puhua, mutta mä oon vähän tarkoituksella tehnyt nämä kalvot, koska mä ajattelin, että mä en halua jättää myöskään tästä arvokkaasta työpajatyöskentelystä ja jotenkin siitä, mitä siellä on tuotettu, niin kuin liian paljon pois. Nämä kalvot tulee niin kuin julkaistaan sitten jossain muodossa myöskin näillä työpajasivuilla. Eli mä vedin työpajaa, jossa teemana oli vanhemmuuden ja parisuhteen tukeminen perhekeskustoimintamallista. Ja meidän idea oli, että me katsottaisiin tämmöisiä sekä niin kuin tällä hetkellä toimivia yleisiä tavallaan vanhemmuutta ja parisuhdetta edistäviä, vahvistavia toimintakäytäntöjä, toisaalta niitä toimintakäytäntöjä, joita tämmöisessä varhaisen tuen tai lievän huolen tilanteissa tarvitaan tai kasautuvien huolien ongelmien tilanteista. Ja sitten toisaalta meillä oli tavallaan semmoinen alatyöpaja, learning cafe piste, niistä tilanteista, joissa huoli on vakava ja ongelmat jo isoja ja kasautuneita tai pitkittyneitä. Ja nyt näissä työpajoissa pohdittiin ehkä yleisesti sitä, että mitä tämmöinen vanhemmuuden tuki ylimalkaan on tai mitä sillä käsitteellä ehkä tarkoitetaan. Se koettiin aika abstraktiksi ja ehkä vähän tämmöiseksi jäsentymättömäksi käsitteeksi. Ja varmasti juuri näin onkin, että se on itse asiassa aika laaja-alainen asia, mistä siinä on kysymys, jonka itse asiassa tämä työpajatuotoskin nyt todistaa. Ja se, mikä mun mielestä oli oikeastaan aika tärkeää, että tässä työpajassa tuli esiin tämä, että toimintakulttuurissa on nykyisin tämä ongelma- ja oirelähtöisyys vahvasti edelleen, ja se, että voisi saada apua, niin vaatii juuri jonkinlaista diagnoosia tai tämmöistä niin kuin palvelutarpeen arviointia, ikään kuin matalammalla kynnyksellä se ei olisi mahdollista. Eli nykyisin arvioidaan, täyttääkö lapsen vanhempi palvelukriteerit, sen sijaan tarvittaisiin toimintamalli, jossa perheet voivat avata tilannettaan muutoinkin kuin palveluiden näkökulmasta, eli omista tarpeistaan käsi. Mä en lähtenyt tiivistämään näitä työpajan tuotoksia kuitenkaan näiden työpajakysymysten perusteella, yleinen, varhainen, erityinen tuki, vaan mä käytin nyt itse asiassa jäsentelyssä apuna mallia, joka esiteltiin täällä työpajaprosessissa jo muutama aika sitten tuolla erityispalveluiden työpajassa, jossa Päivi Petrelius yhdessä Tiina Vormiston kanssa esitteli tämmöisen integroituneen palvelujärjestelmän tämmöiset ydin- tai menestyspiirteet. Ja mä oon käyttänyt nyt tätä samaa mallia, eli tämä on tämmöinen Moore and Skinner, niin samaa mallia myös tämän vanhemmuuden tuen työpajojen tiivistämisen pohjana. Mulla ei ole nyt mahdollisuutta mennä hirveän paljon tarkemmin näihin niin kuin näiden pääteemojen alateemoihin, mutta te näette siitä, että nämä avaintekijät tavallaan, ne voidaan ryhmitellä viiteen pääryhmään, joista ensimmäinen tämmöinen, voisiko sanoa, matalaa kynnystä edistävä asia on se, että meillä on käytössä universaalit palvelut. Suomessa ja Skandinaviassa tämä tilanne on aika hyvä, mutta maailmanlaajuisestihan näin ei välttämättä ollenkaan ole tilanne, eli se pitää todeta erikseen. Toinen tärkeä tekijä on, että perheet kohdataan, perheillä on tarjolla vertaistukea, mahdollisuutta osallistua, tavallaan tämmöinen kumppanuusperusteinen toiminta. Palvelujen saatavuus, saavutettavuus ja palveluohjaus, yhteistoiminta, koordinaatio, tiimi- ja verkostotyö ja sitten ihan lopuksi johtaminen, ikään kuin se visio siitä toimintamallista. Jokaisen tällaisen ikään kuin pääryhmän alle sitten tulee useita alatekijöitä. Ja näiden pohjalta mä nyt rupean käymään tätä työpajatuotosta läpi. Eli universaalit palvelut, tiedonsaanti sekä monipuolinen avun ja tuen saanti peruspalveluista. Itse asiassa tämä
avun ja tuen, tavallaan sen lisä- ja varhaisen tuen, ehkä erityisen tuen saanti nimenomaan siellä palvelupisteessä, missä muutoinkin asioidaan, nousi tässä työpajatyöskentelyssä kaikkein vahvimmin esiin. Ja menemättä nyt taas tarkemmin näihin itse teksteihin, niin siellä todettiin, että toimivia palveluja ovat äitiys- ja lastenneuvola, varhaiskasvatus, koulu. Ne luo sen ikään kuin sen perustan. Vanhemmuuden vahvistaminen on ikään kuin kaiken tämmöisen palvelutoiminnan niin kuin lähtökohta A ja O. Ja se, mitä tässä työpajatyöskentelyssä nousi esiin, on tämä tuen tarpeen havaitseminen, ikään kuin se tunnistaminen, ehkä jonkinlainen arviointi, jossa teemassa ollaan tänään, mutta myöskin siihen huoleen tai siihen tarpeeseen tarttuminen eli, ja sen mukaisen toiminnan tarjoaminen, avun ja tuen tarpeen tarjoaminen niin kuin perheille. Toinen tähän universaalipalveluteemaan liittyvä asia, kokonaisuus liittyy just tähän lisä- ja erityistukea tarvitsevien perheiden tavoittamiseen ja tavallaan tähän ajatukseen juuri, että se tuki tulee sieltä peruspalveluista. Ja tässä mun mielestä tärkeänä tässä työpajassa nousi esiin tai tuotettiin esiin tämä, että tärkeää tunnistaa vanhemmuuden tukemisessa juuri tämä tarvelähtöisyys. Että tämä niin kuin toistui itse asiassa aika monessa kohtaa, että ne vanhemman ja perheen ja sen lapsen avun ja tuen tarpeet ohjaisi kokonaisuudessaan sitä toimintaa. Ja tavallaan myös sit se, että missä sen yksittäisen työntekijän omat keinot, osaaminen, toimintamahdollisuudet ikään kuin loppuu tai missä hänen olisi hyvä niin kuin kääntyä muiden palveluiden puoleen. Ja mielenkiintoista oli se, että tämmöisenä varhaisen tuen muotona itse asiassa suhteessa kaikkiin näihin peruspalveluihin näytti nousevan nyt tämä perhetyö aika niin kuin merkittävään asemaan. Eli ajatuksena siitä, että perhetyö varhaisena tukena yhtäältä täältä äitiys- ja lastenneuvolasta, mutta myös päivähoidossa, koulun arjessa ja sitten tämmöisenä kotiin vietynä palveluna, niin nähtiin tärkeänä. No, sitten tämä palveluiden monipuolisuus, eli pitäisi olla tarjolla konkreettisia ja materiaalisen tuen niin kuin lisäksi, tässä viitataan ehkä myös niin kuin tavallaan näihin tulonsiirtoihin ja tämmöiseen toimeentulotukeen, mutta siis sen lisäksi tulisi olla tarjolla erilaisia toimintakäytäntöjä, ehkä vanhemmuuden tuen ohjelmia. Ja tässä on nyt lueteltu muutamia sellaisia, mitä tässä työpajassa nostettiin esiin. Tämä ei ole missään tapauksessa tyhjentävä tämä luettelo, mutta tämän tyyppisiä asioita pidettiin niin kuin tämmöisen ennaltaehkäisevän vahvistavan vanhemmuuden hyvinä toimintamalleina. Ja erilaisten perheiden ja vanhempien huomiointi. Isät, eroperheet, juuri tämmöiset myös vaikkapa maahanmuuttajaperheet nousi näissä keskusteluissa. No, palveluiden saatavuudesta, saavutettavuudesta ja ehkä tästä palveluohjauksesta, eli palveluihin pääsyn varmistamiseksi tämmöisessä integroidussa palvelujärjestelmässä tulisi olla tarjolla useita tapoja ja palvelupisteitä. Ja tästäkin me on mun mielestä puhutaan tosi paljon tässä LAPE-ohjelmassa, se nousi tässä työpajassa myös tämän vanhemmuuden tuen kohdalla tärkeäksi asiaksi. Eli tämmöinen tavallaan walk-in-paikka tai walk-in, mikä tahansa niin kuin liittymispiste, niin on tärkeä. Sitten puhuttiin tästä ilman titteleitä toimimisesta, eli että apua hakevat eivät törmäisi jotenkin liian, miten mä sanoisin, siinä jotenkin siinä keskustelussa nostettiin esiin, että perheet eivät ehkä uskalla pyytää apua, jos vaikka nimikyltissä lukee jotakin yli- tai erityis- ja niin edelleen. Eli sen tyyppinenkin voi olla ikään kuin semmoinen, joka ikään kuin huomaamatta estää sen palvelun hyödyntämistä. Ja sitten tämä näkökulma, että ei ole pelkästään kysymys palveluista, vaan myöskin järjestöjen ja kolmannen sektorin toiminnasta, myös tässä vanhemmuuden tuessa sekä digitaalisista palveluista.
No, toinen pää, kolmas tämmöinen pääluokka oli tämä perheiden kohtaaminen, vertaistuki, osallisuus ja kumppanuus. Ja totta kai se on niin kuin tämmöisessä vanhemmuuden tuen ja avun ja parisuhteen tuen ja avun tilanteessa yksi ihan kaikkein tärkeimpiä. Itse asiassa tämä kohtaaminen ja tavallaan tämä asiakasvuorovaikutus ja kumppanuusperusteinen työskentely nousi kaikkein vahvimmin esiin siinä alatyöryhmässä, jossa käsiteltiin näitä kaikkein vaikeimmassa elämäntilanteessa tai jo pitkittyneiden ja kriisiytyneiden tilanteissa olevien perheiden auttamista. Joten tavallaan johtopäätökseni on niin kuin se, tai jonkinlainen huomio on se, että olennaista ei ole tarjota tällaisille perheille jotain erityisiä lisäpalveluita, vaan muuttaa sitä työskentelytapaa niin, että vaikeissakin tilanteissa ihmiset uskaltautuu ottamaan sitä apua vastaan ja se yhteistyötilanne saadaan luotua sellaiseksi, että se avun vastaanottaminen mahdollistuu. Ja tällaisia periaatteita varmasti tuttuja teille kaikille, kunnioittava kohtaaminen ja kysyminen, läsnäolo, luottamuksen luominen on niitä avaintekijöitä myös niiden perheiden kohdalla, joissa esimerkiksi on tai vanhempien kohdalla, joilla on esimerkiksi lapsen laiminlyöntiä. Ja täällä tulee tämä laiminlyönti vielä erikseen, eli sitoutuminen työskentelyyn perheiden kanssa. Tehokkaat palvelut työskentelevät perheiden kanssa kumppaneina ja käyttävät näitä perhekeskeisiä työkäytäntöjä riippumatta siitä, mikä se tavallaan käsiteltävä kysymys on. Ja tässä nousi myös sitten tämä yhden työntekijän tai koordinoijan tai vastuutyöntekijän idea tai teema esiin, mutta tämä arvostava kohtaaminen ja tämmöisen niin kuin toivon ylläpitämisen ajatus hyvin vahvasti niin kuin tässä kohtaavassa työskentelyotteessa. No sitten vielä kaksi näkökulmaa tähän vanhemmuuden tukeen niin kuin tämän integroidun palvelujärjestelmän näkökulmasta. Kaikkein paraskaan niin kuin yksittäisen tai yksittäisten työntekijöiden työskentely ei välttämättä ole tuloksellista tai vaikuttavaa, ellei ole huolehdittu tästä yhteistoiminnasta, koordinaatiosta, tiimi- ja verkostotyön rakenteista. Ja tämä oli mun mielestä erittäin kiinnostavaa tämä näkökulma, että kun työskentellään vanhempien kanssa ja ehkä mitä, voisiko sanoa monimuotoisemmiksi, ehkä nämä kysymykset perheissä ja vanhemmuudessa nousevat tai ovat, niin sitä tärkeämpää on huolehtia myös sen työntekijän ja työyhteisön voimavaroista niin, että häntä ei jätetä selviytymään yksin liian vaikeiden kysymysten kanssa. Ei myöskään toisinpäin, että yksittäinen työntekijä ikään kuin omisi jonkun perheen asiat tai vanhemmuuden tuen kysymykset, vaan yhteistyössä ja yhteistyörakenteita hyödyntäen. Ja jotta tällainen voisi toteutua, niin tarvitaan johtamista ja johtajuudessa visiota siitä, mihin suuntaan tämmöistä vanhemmuuden tuen palvelua viedään kokonaisuudessaan eteenpäin. Eli systeeminen johtaminen tavallaan vanhempien tarvitseman tai toivoman ehkä tämmöisen vanhemmuuden tuen sellaisissa niin kuin lapsen eri elämänvaiheissa, eri kehitysvaiheissa, ehkä eri siirtymävaiheissa ja sitä kautta ikään kuin tämän perhekeskuksen kehittäminen tämmöisen asiakassegmentoinninkin kautta. Nämä oli tässä kohtaa nyt näitä hyvin tiiviisti ja pikaisesti vedetty yhteen. Toivottavasti saitte kuitenkin sellaisen perusyleiskuvan siitä, että vanhemmuuden tuki ei ole pelkästään vuorovaikutusta vanhemman ja työntekijän välillä, vaan siinä on todellakin kysymys niin kuin isosta palvelutoimintakulttuurin muutoksesta. Kiitos.